No niin. Pelin vika. Vika bossi kai. 12 bossia vaan puuttuu. No ei, onkohan tää vaikeaa. Se kärbekki oli vaikea ja lisko oli vaikea ja voi voi voi. Poistieltä. Mä yritän nyt tähän nopeasti. Aa, tää on tää. Voi hitsi. Tää, jota mä en osaa käyttää. Mutta eikö tää bossi voi olla helppo, koska jos mä voin mennä tähän muotoon, niin eihän se voi vahingoittaa mua. Ainoa sit, jos mä niinku putoan kentät pois tai... Ei. Tää on muuten varmaan, tää oli joku lintu tän niinku maan kuvana, niin tehdäänkö tää ilmassa? Voi ei. Niin, jos mä putoon täältä, niin joo, mä voin mennä näin, mutta voi hei, mitä mä nyt. Ei, mä luovun. Mä haluun luovuttaa. Hei, en mä enää tätä voi päästä. Mitä nyt? Au! Älä nopi! Okei, no ei tää niin hirveä vaikea. Ääää, mä nyt... Ei, kun mun pitää... Hitsi, mun pitää avaa noi ruuvit ja sit vasta. Okei, mä tiedän, että mitä mä teen. Muks max. Okei. Mitä sit? Trrrr. Menee ja sitten mennään. Hei, mä... Miks tää ei... Wow! Max. Hei, mit... Nyt tälle. Mitä sitten? Miks toi yks siipi nyt? Eli toinen puoli vai? Tässä on hauska. Oi! Musiikki! Mitä tossa pitää tehdä? Uuu! Toinen puoli. Jos vaikka nyt. Ei näitä. Hei, yeah, come on. Ei. Hei. Ei. Pysy paikoilla, lintu. Oho. Mitä vielä? Nyt mun pitää varmaan vielä pää saada tuolta.
jotenkin irti. Hei! Ei, tää ei oo kivaa. Tossa mä en voi olla kaikki alusta. Okei. Ei! Ei tää oo muuta. Onko muka kaikki alusta? On. Mä en tykkää, kun tää ei niinku... Ehkä tää menee nyt paremmin. Jaa. Toi oikein niinku odottaa, että hei, tulee jo. Niin, toi oli nyt eka. Ei. Hei, lopeta! Lopeta heti! Mitä teet mut tässä nopeasti? Haista. Jotain. Voiks mä vaan mennä hei tästä näin? Mä en nyt vähän puhkaan. Mä en taas tarkoitus mitään vihollisia hoidolla. Tää. Tähän mä pääsin viimeksi. Joo, ekana tää. Sitten tää. Lopeta. Mitä? Hitsi, mikä toi oli? Ei, tää on tämmönen. Hei, käännä se pääs nyt. Ja mä pääsin taas niinku pidemmällä, mut ei se riitä. Mä teen tämmösiä tyhmiä möhläksiä. Niinku tämä. Mua ei kiinnosta hei viholliset. Hei. Se iso jätti, miten mä sen teen? Nyt en saa kuolla. No ne, sit tulee vihollisia. Ja sit tulee tää jätti. Ja mitä nyt? Mitä nyt? Mihin? Mitä hitsi silloin taas? Mä huitelin tän jo. Oh no. No niin. Hevot pihalle. Tuo.
Oho. Ooh, yeah. Horizon. Mikä se naisen nimi on? En mä edes muista. Mut tää ekstra kenttä on varmaan kiva. Edellinen oli ihan bullshit. Joo, mä haluun tehdä tän saman tien. Koska mä oon pelannut ton pelin. Minne se nyt aukes? Onko se tää? Kauan mulla meni tossa? 10 minuuttia. Joo. Mä teen tän. Ja jos mä nyt kerkeen huomen kuvaamaan, niin. No sit on vaan enää tää X. Ja sit mä... Mulla on niinku toi X. Ja siis tää törmäyspaikka. Mut mä teen nyt vielä tän. Eli kuvaamiset, pelaamiset jatkuu vielä. Ehkä huomenna, viimeistään tiistain. Tää pum. Hei. Nyt. Mä haluun ton. Miten tässä niinku näin? Oho, hups. Sorry. No niin, nyt mä oon. Saanko mä jousen tästä jotain? Ei voi tietää. Monta bottia tässä oli? 5 ja 3. Porkkana. Nyt muista, mut Horizon peli. Sitten muista ton hahmon nimeä. Ooh, yeah. Voi hetse. Voiks mä tällä vaan ampuu niinku... Tää ampuu kumma... Hei. Tulee hauskaa. Oi. Okei, ne ampuu tänne, mut ampuuks ne tänne? Hei. Ette hoitele mua enää. Onks tuolla jotain? Toi on tämmönen lisko. Okei, okay, ehkä tää on vähän.
Siis Ylämäessä toi on vähän huono toi. Tää muuten hidastuu, kun tää ampuu. Oo, ihanaa horison musiikkia. Wow! Wow, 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 wow. Hei hei. Aika siisti näköinen hahmo. Nää on niitä... Mikä se sana on? Onko se hologrammi? Tää joku semmonen. Eikö tänne jotain? Ei. Ai ai ai. Mitä itse? Tossa pitää ampua saman tien. Wow. Kuva. No ei pääse tänne. Tästä tekee mua vähän vaikeeta, kun tää ohjaaminen tapahtuu niinku ekana näin ja... Miksi yksikin saa? Niinku et ekana analogilla näin, mut sit kun sä tähtäät, niin se onkin niinku heiluta ohjainta. Kun näköjään voi analogiallakin. Okei. Hei, miksi toi meni? Okei. Mitä täällä on? Lisää näitä liiloja. Okei. Mitä hitsiä? Miksi tänne pääsee, jos täällä ei ole mitään?
Hei, mitä tuolla on? Kolmio. Tai toi... Mikä tämänkään nimi nyt tuli? Pata. Niin onkin. Oho. Ai jää, toi jos riittää. Au. Okei. Kukaan ei sano mitään. Ehkä mä voisin kyllä ottaa tästä kuvan. Widi, missä on Widi? Jossain. Onko se vaan nää kalat lisää? Onko tää bottia? En mä erota, onko se botti vai kala vai mikä. Mikä tää Widi? En mä muista näiden nimiä, mut... No, joku. Kaksi potkia, kaksi palaa. Ja tää on pitkä kaula. Hei. Miten ne on saanut niinku... Oikeasti. Joo, Horizonista tuttu. En osaa ampua jousella. Vaikka mikä olisi. Okei, mennään lähemmäs. Mä osun tästä. Tuolla on yksi botti. Siellä on valapeli.
Ootas. Nyt odota peli. Hei, mut mä en nähnyt tota. Tässä on mitään, mihin voi... Voi hitsi, ampua. Eiks mä? Mitä sitten? Voi elämän kevät, ei. Onks vielä? Joku sammakko. Vielä. Tuolla on tsekki, mut... Mä haluun sinne... Hetkonen, missä se nyt on? Tonne... Miten tonne voi päästä? En mä halua tonne vielä. Pääseekö tonne kiertämällä? En mä tiedä. Ehkä pääsee, ehkä ei. Niin muuten ehkä täältä padasta pääsee tota kautta ulos. Eihän sitäkään voi tietää. Wow! Onks täällä botteja? On. Oliks mä nyt vikaa? Jee, mut sit se palaa peli. Oh no. Osuu. Haist jotain. Osuun. Eli ei botteja enää. No, se joko jäi sinne huoneeseen tai sit mä pääsen sinne. Okei, en varmaan pääse. Jotenkin musta tuntuu, että en pääse. En sano mitä näin. Oh my god, tää on just samanlainen kuin... Nyt se siinä. Ei. Millä aikaa mä voin... Tonne... Ampua... Joo, sinne jäi se pala. Turha luukaa, että saan. Mä oon yhdistä. Ei osu nyt, hei. Ai,
Vielä tämmösiä räpyläkilpukuvia tyyppissä. Ei vieläkään. Niin, jääs nyt sinne. Hyvästi. Eikä siinä kaikki. Täällä on varmaan yksi pala, mut se... Mä yritin ampua ja kaikkea. En tiedä, miten sinne olisi päässyt. Mä ajattelin, että kun mä vedin sen pitkäkaulan päällä, että mä olisin sieltä voinut hyppää jotain. Häh? Voisit sä jo heittua? Äkkiä. Muu. Äkkiä ennen se herää. Hei, toi on mitä pleikkari. Vähän maalattu. Tai siis toi on varmaan se, niin, kuori. Siistiä. Oli hauska. Paitsi et se... Mulla jäi niinku kaksi palaa pelin palaa tonne, mut... Mitä tähän pitää tehdä? Hiota. Putsata. Jää. Mut toi on nätti. Ottaa hammasharja, hei. Ottaa vähän siltä. Sähköhammasharjalla. Onks nyt hyvä? Ei missään oo mitään enää. Joo. Ei oo vielä tämä. Se on valmis, hei. Eihän nää oikeesti on ruuvilla kiinni. Vähän pitää vaan vetää. No mut tosi hyvin matkittu. Yeah. No ei, kaikki virtajahdot. Menee jonnekin.
trofii. Sitten mä sain toisen trofiin. Okei. Mä sain nyt 2 trofiin. Mutta niinku trofeja mä oon saanut, oliko se 55%? 6. Okei, 4 tulee X-haasteista. Ja 2. Missä mulla on 2 bottia, hei? Mä en tiedä. Ei. Onks toi loppupossina? Ei, kun yks osa puuttuu. Mikä toi oli? Mä luulin, että peli oli tässä nyt. No siis. 36 minuuttia. Mun ei pitänyt enää jatkaa niinku tästä enempää, mut... Eiks mä pääse edes nyt? Ei pääse. Pois täältä. Mä palaan tänne. Mitä mulla täältä nyt? Niinku X. Ja... Mitä vielä? Hei, odota. En mä saa tota hitsi kiinni. Noin. Ai niin joo, aukeaa lisää. No. Sitten, kun mä kerkiän kuvaamaan lisää, niin mä teen X-t. Sitten mä teen nää 2. Nää mini-minikentät. Ja ota 2 minikenttää. X. Ja... Niin, ja sitten tuolla törmäyspaikassa, kun on toi joku juttu. Eli viimeinen video on sit, mä menen tänne ja katson mitä täällä tapahtuu. Mutta seuraava video vielä tämän maan parissa. Joo. Eli vielä ehkä one more video tai ehkä jopa 2, jos mä nyt yhden videon teen tästä maasta vielä. Tai oikeastaan 2, koska X ja minikenttä, siitä tulee 2 videoa. Ja sit vielä täältä ehkä 1 video. Mä en tiedä. Mutta ensi kertaan. Ja siihen asti, moi!